Moikka! Moi! Me ensimmäisessä jaksossa esiteltiin itsemme ja nyt ajateltiin mennä suoraan melko syvään päätyyn puhumalla tästä liiketoimintamahdollisuudesta sitten oikeastaan. Että miten me erottaudutaan muista. Tai miten me koetaan. Niin. No, miten sä koet? Miten me erotutaan? Miten sä koet tämän liiketoiminnan vahvuudet? No, tää on mun mielestä ensinnäkin se, että mihin kauneus- ja hyvinvointialana on menossa, niin on niin jo se ensimmäinen mun mielestä juttu siellä, että me ollaan ihan valtavan kasvavalla alalla, nyt valtavan kasvavassa alassa mukana. Eli kauneus- ja hyvinvointialalla tapahtuu ihan valtavan paljon, kiitos älyteknologian ja kaikkien mahdollisten laitteiden, mitä tulee markkinoille ja kaiken maailman niin kuin erilaisten aaltojen. Nyt esimerkiksi jos puhutaan kollageenista tai jostakin tietystä kauneudenhoitolaitteesta tai muusta, niin ihan koko aika tulee markkinoille uusia, millä pyritään vaikuttamaan johonkin tiettyyn asiaan tai ongelmaan. Niin se on ihan valtavasti kehittyvä ala tällä hetkellä. Kyllä, ja ikääntyminen on siellä nyt niin kuin ehkä se tärkeimpänä ja niin kuin varmaan yrityksiä motivoivampana, että halutaan löytää vastauksia siihen, että miten me voitaisiin jotenkin hidastaa sitä ihon ikääntymistä tai sitä kehon ikääntymistä. Ja tähän on sitten Nuuskinikin tietysti omat ratkaisunsa. Niin, keksinyt. Luoneet. Kyllä. Sulla oli tietoa siitä, mitä siellä Nuuskinin alkuvaiheessa on tapahtunut tästä niinku geeniteknologiasta ja muusta. Se epigeneettisyys. Niin, et kerroksä vähän siitä, että miten nyt esimerkiksi Nuuskini erottautuu tavallaan? No siis Nyskinhän on ollut johtavana niin kuin tällä kauneudenhoitoalalla johtavana brändinä ihan aina. Eli ne oli ihan ensimmäisiä yhtiöitä, jotka toi kasviuutteet pohjaraaka-aineeksi siihen kosteusvoiteiden pohjalle. Koska aiemmin on käytetty tosi paljon öljypohjaa tuotteessa, eli tämä mineraaliöljy, joka on tämmöinen teollisuuden ylijäämä tuote, niin sitä on tosi monien kosteus- ja meikkivoiteiden pohjaraaka-aineena. Ja Nyskin niin kun halusi tehdä, se itse asiassa lähti ihan siitä, että yhden perustajajäsenen perheessä oli tämmöinen tilanne, että hän ei pystynyt mitään kosteuttavia tuotteita käyttämään, kun kaikki aiheutti lisää ihottumaa tai lisää niin kuin ihon-ongelmia. Ja hän halusi sitten niin kuin tehdä tuotesarjan, joka auttaa tähän tilanteeseen, kun mikään muu ei auta. Kyllä. Ja se on siitä ideologiasta kehitetty, ne ihonhoitotuotteet. Just näin. Ja sitten se ravitsemuspuoli on tietenkin tullut sinne hyvin varhaisessa vaiheessa, koska se sisältäpäin lähtee se terveys myös ihoon. Niin kuin meidän suurin elin, niin se heijastelee sitä sisäistä terveyttä. Niin ne kulkee niin kuin käsi kädessä. Mutta sitten taas se ikääntymisen jarruttaminen on tullut Nyskinillä taas, me ollaan niin kuin 5 askelta edellä tässäkin, että miten pystytään jarruttamaan sitä ikääntymisen näkymistä, niin on tämmöistä epigeneettistä teknologiaa hyödynnetty, koska Nyskin osti tämmöisen LifeGen-nimisen yhtiön, joka on tutkinut, miten solut ikääntyy vauvasta vaariin ja miten ne eri ilmentyy ne eri geenien, mä en muista sitä sanaa, mutta se on joku kirjainyhdistelmä. Sitten kun se pystyttiin tavallaan selvittämään, että mitä asioita siellä tapahtuu siellä prosessissa ja mitkä esimerkiksi kasviuutteet lähtee jarruttamaan sitä, niin sen takia on saatu tämä ageLOC-teknologia meidän ihonhoitotuotteisiin. Ja myöskin nyt ravintolisiin esimerkiksi TRME-sarjassa on ageLOC-teknologia hyödynnetty. Tämä on just se epigeneettisyys, että ne ihonhoitotuotteet ja ravintoliset toimii niin, että ne lähtee ne sun solut toimimaan kuin nuoren solun tavoin. Juuri näin. Että se on aika mielenkiintoista. Että voidaan ehkä jossain määrin puhua tämmöistä medikaalisesta tavallaan. No tavallaan, joo. Vaikka niin kuin, Suomessahan ja EU:ssa on tosi tarkkaa, että jos joku tuote vaikuttaa johonkin, niin se on lääkeaine. Just näin. Jos meidän tuotteita pystyy ostamaan verkkokaupasta, niin ne on lääkkeitä. Niin sillä tavalla hyvin niin kuin tämmöisellä varovaisella termistöllä liikumme. Mutta joku medikaalinen ihonhoito. Nyskin itse sanoo itsensä niin kuin luonnonaineet ja tiede, niin paras mahdollinen kombo. Kyllä. Että kun ne raaka-aineet tulee sieltä luonnosta, ne kasviuutteet ja ne hellävaraisesti käsitellään tieteen niin kuin tiedettä hyödyntäen ja sitten vielä tutkitaan sitä, että mitä siellä kehossa tapahtuu ja mitä me halutaan siellä tapahtuvan, että ollaan terveitä ja hyvinvoivia ja niin kuin tunnetaan olomme hyväksi, niin se kun yhdistetään valmiiksi tuotteeksi, joka testataan ulkopuolisen toimesta, että se on tieteellisesti niin kuin todistetaan, että näin on, se valmis tuote tekee sen mitä halutaan, niin se on tavallaan se prosessi, missä ne meidän tuotteet, minkä ne kaikki käy. Niin se on jotenkin vähän vaikuttavaa. Kyllä, ja onhan siitä tunnustusta tullutkin yritykselle,
useampana vuotena on palkittuja tuotteita kyllä. Ja maailman johtavin brändi tässä kauneudenhoitolaitebrändinä. Niin, niin kuin moni tietää sen Lumispaan sieltä kyllä. somesta tai kohta Wellspaan. Juuri näin. Kiitos, toi oli hyvä tarkennus tuohon, koska toi jakaa kyllä mielipiteitä toi medikaalinen sana ihonhoidossa ja mikä sitten, että jos ei se ole sen tasoista, niin onko se sitten niinku jotain ihan huonoa tai höpöhöpöä tai huonoa, jos ei sitä lueta niinku tälle tasolle. Mutta sitten kun toiset on niin tarkkoja siitä, että haluaa vaan käyttää luonnonkosmetiikkaa, niin Nyskin ei ole myöskään luonnonkosmetiikkaa, koska meillä on se tiede niin voimakkaana siinä, että jos me niinku otetaan ne luonnon aineet, ei tehdä niille mitään, niin sitten se menee niinku siihen luonnonkosmetiikka-osastoon ehkä. Mä en ole tästä mikään ammattilainen puhumaan, mutta niinku mä itse koen sen niin. Ja sitten taas se tiedeosasto on mulle se, joka niinku antaa sitä, että mä uskallan antaa mun ihosairauden, joka on akne, siis eihän se on niinku sairaus tavallaan. Ja kukaan ei oikein tiedä, miten se parannetaan. Niin se, että niinku mä uskallan käyttää niitä tuotteita, kun mä tiedän, miten tarkkaan on mietitty, mitä niihin on laitettu, miten tarkkaan ne on testattu. Ja niinku se mulle on paljon tärkeämpää kuin pelkästään se, että se on vaan luonnonkosmetiikka. Niinpä, juuri näin. Okei, mitäs meillä sitten tuosta liiketoimintamallin niinku tosta, sit kun tää on affiliate, tää alusta. Niin, miten sitä tehdään tavallaan, mitä se tarkoittaa. Mitä se antaa ja mitä se niinku tarkoittaa sun ja mun. No, tää on ollut ihanaa nyt, kun on hypännyt tässä vaiheessa tavallaan tähän mukaan, että on tavallaan tässä tosi niinku trendin aallon harjalla tällä hetkellä, että Nuskin on satsannut aivan järkyttävän paljon aiempina vuosina tähän digitalisaatioon ja älyteknologiaan. Kyllä. Ja sen myötä he on nyt niinku ensimmäisiä yrityksiä tai jopa ensimmäinen yritys, kellä on tämmöiset työkalut meille, jotta me voidaan tehdä tätä työtä ajasta ja paikasta riippumatta käytännössä omalla puhelimella. Eli meillä on 2 sovellusta, Stella ja Vera, mitkä niinku mä oon kokenut ainakin itse tosi helpoiksi, että mun ei tarvitse niinku miettiä mitään, että on niin riskitön aloitus, kun mun ei tarvitse perustella ja miettiä varastoja ja muut kaikkea, että mulla on ne 2 sovellusta, minkä kanssa mä teen töitä. Mitä sä teet sillä Veralla esimerkiksi? Jos mä nyt käytän Veraa, niin mä pystyn sitä kautta tämmöisen ihokonsultaation tekemään itselleni tai sitten asiakkaalleni, kuka on siitä kiinnostunut, että miten oma iho voi. Niin aivan älyttömän. Se on itse asiassa just päivittynyt tätä kuvan kasvoista ja se analysoi sitä. Muista monta 3000 sellaista. Niin, eli tosi tarkasti se ottaa sitä kuvaa ja siihen on nyt tullut tosiaan tämä HD-mahdollisuus. Miten se sanottaisiin, kun se näyttää niinku tavallaan sitä öljysyyttä ja rasvasuutta myöskin. Ja punaisuutta. Just näitä, että mitä se on aikaisemmin näyttänyt. Se on näyttänyt sitä epätasaisuutta ja tekstuuria ja epäpuhtauksia ja juonteita. Niin, ja nyt siinä näkyy sit myös nämä rasvottumis- tai kuivan ihon alueetkin. Se on tosi niin kuin tarkka. Tällä hetkellä markkinoiden tarkin itse asiassa, että onhan paljon niin kuin eri firmoilla tällä hetkellä netistä löytyviä tämmöisiä sovelluksia, mutta tämä on nyt tarkin. Ja sen jälkeen kun sen on tehnyt, niin sitten se antaa tuotesuositukset tavallaan, että mitä se suosittelee sun ihonhoidon. Niin kuin, että mitä on ihonhoidon kulmakivet ensinnäkin ja mihin, jos haluaisit nostaa joku tietyn niin kuin ongelman, mihin sä haluat vastauksen, niin sieltä tulee tavallaan, että sä voit niin kuin lähteä kuinka siitä. Hyödyllistä. Nimenomaan. Ja kaikki tämä voi tapahtua kotisohvalta. Sun ei tarvitse mennä minnekään. Ainoa mitä sä tarvit, niin olisi hyvä, että olisi luonnonvalo siinä ilman silmälaseja ja puhas iho, kun se tehdään se analyysi. Ja se on todella. Ja se on ilmanen. Nimenomaan ilmanen. Ja sitten se toinen alusta, se Stella. Niin on sitten nimenomaan sitä liiketoimintaa varten. Et sitä kautta me pystytään niitä affiliate-linkkejä jakamaan somessa, jos me halutaan sosiaalisessa mediassa tehdä tätä työtä, markkinoida, mainostaa, jakaa tietoa, niin sitä kautta me pystytään myös niitä linkkejä jakamaan sitten. Ja tai sitä myös seuraamaan ja kaikki siis se, niin kuin mitä liiketoimintaan liittyy, niin kaikki luvut näkyy siellä ja sun tavoitteet pystyt asettamaan sinne ja näin. Niin, se on vaan tehty niin sikahelpoksi. Ja sitten myös niin kun se innovatiivisuus on tässäkin huomioitu se, että kun koko ajan maailma muuttuu ja niin kun ostokäyttäytyminen, somekäyttäytyminen muuttuu, niin se ei niin kuin enää riitä, että mä postaan kuvan itsestäni Lumispaasta ja ostat tämä ja laitan viestiä. Et sen täytyy olla niin kuin sen markkinoinnin täytyy olla muuta, mutta sitten meillä on ne niin kuin startti tavallaan polku heti sille asiakkaalle. Tee ihoanalyysi, jos on se ihohoito, mikä kiinnostaa.
Sitten kohta sinne Stellaan, kun tuonne Veraan tulee se wellness-osio, että sä pystyt tekemään tulevaisuudessa sen kautta testejä tavallaan sun kehon terveydestä. Niinpä. Niin se on myös huikea, mitä niin kuin innovatiivisia juttuja siellä tulossa. Kyllä, siis se oli ihan valtava, mitä silloin vuosi sitten, ja varmaan nyt uudessa koulutuksessa Marvelassa tänä vuonnakin varmaan avattiin sitä, että viime vuonna näytettiin sitä, että minne se tulee niin kuin taipumaan tavallaan se sovellus jo itsessään. Että mind tulee sitten. Kyllä, vatsapainon hallintaa, mitä kaikkea sinne tulee kaiken lisäksi, että tällä hetkellä sieltä löytyy se ihokonsultaatio. Kyllä. Mutta sehän koko ajan päivittyy parin välein. Kyllä, nimenomaan. Niin se on aika kiva tässä olla silleen. Niin, koko aika on semmoista kutkutusta, niin semmoinen ihana gut-feeling, että mitä se nyt keksii se yhtiö ja ihanaa kuulla niistä sitten niin kuin ensimmäisten joukossa ja jakaa sitä tietoa eteenpäin. Ja mahdollistaahan tämmöinen liiketoiminta, niin kuin jos sä oot jo alalla, jos sä teet liiketyötä, niin tämä mahdollistaa siihen lisää. Kyllä, nimenomaan. Että jos miettii sitä, että sä oot kosmetologi tai joku muu ihon ja hyvinvoinnin alalla työskentelevä ihminen, niin se, että sun ei tarvitse tehdä kliinistä työtä niin paljon. Sä pystyt niin kuin jopa vähentää sen sitten tai jakaa tai riippuen nyt siitä omasta tietysti niin kuin intohimosta ja fiiliksestä, että kuinka paljon haluaa niin kuin sitoa itseään siihen työhön, kliiniseen työhön versus sitten vaikka tämmöiseen, niin kuin, että sä tavoittelet jotain passiivisempaa tulonlähdettä tällä. Niin. No mistä tässä se passiivisuus tulee? No kun me luodaan sitä asiakaskuntaa itsellemme, niin tavallaan sitä kautta se tulee se passiivinen tulo, että opetetaan käyttämään asiakkaita, niitä sovelluksia, niitä tuotteita, että se on helppoa, ei tarvitse tavallaan sitoo sinua tai minua tai muita ihmisiä. Se tekoäly suosittelee siihen asiakkaalle just niitä tuotteita, mistä hän on kiinnostunut. Kyllä. Sen sovelluksen avulla, kun sinne voi aina palata. Kyllä, juuri näin. Niin tavallaan sitä kautta, kun asiakaskuntaa sinne rakentuu, niin sitten periaatteessa sulle komissiot sitten tipahtelee sen mukaisesti, mitä sitten ostoja tulee. Ja se ennustettavuushan tulee siitä meidän kanta-asiakasohjelmasta, joka on palkittu asiakasmyönteisenä tavallaan sille, että se asiakkaan on helppo sitä muokata itse ja perua se ja lopettaa se ja niin kuin perustaa se uudelleen ja seurata niitä bonuspisteiden eli shoppailurahan kertymistä. Siitähän se niin kuin ennustettavuus tulee, jos sulla on vaikka 30 niitä asiakkaita, jotka on siellä joka kuukausi tilaamassa jotain kehon ja mielen ja ihon hoidon niin tärkeitä asioita, niin kun nämä on just niitä kuluvia tuotteita, niin sittenhän ne ihmiset palaa, kun ne ihastuu niihin, niin hankkimaan niitä lisää. Niin siitä se tulee se, millä voi tavallaan saada sitä perustuloa sitten passiivisesti. Niinpä, nimenomaan. Jos tietenkin huoltaa ne asiakassuhteet hyvin. Kyllä, juuri näin. Ja sitten tosiaan jos haluaa kasvattaa sitä liiketoimintaa, niin kuin, että sinne itsestäsi haluaa tavallaan sinne johtajan liiderin, niin sitten tietysti voi mahdollistaa sen muillekin. Niin, kyllä, juuri näin. Joo. Ja sitä kautta sulle syntyy sitten tiimejä. Ja sitten saat johtajuusbonusta vähän pienen osan siitä sun työstä. Kyllä. Mutta tässä oli kyllä aika paljon asiaa. Tässä on jo tosi paljon. Ihan tosi kiva oli käydä näitä läpi yhdessä. Ja voidaan tätäkin syventää sitten jotain tiettyä aihealuetta, että olisi kiva kuulla kyllä sitten vaikka kommentteihin laittaa, että jos joku tietty osa-alue kiinnostaa, niin me voitaisiin avata tällainen niin kuin enemmän ja nostaa niin kuin jotakin muuta asiaa sieltä alustalle. Että laittakaa viestiä ja kommenttia sinne kenttään. Kiitos. Kiitos. Hei hei!